Morjes vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt, ja tervetuloa Sipooseen. Mä olin eilen lauantaina jo ajamassa Orimattilassa, mutta Orimattilassa oli ihan hirveä keli. Mä voin laittaa teille pari klippiä eiliseltä tähän. Siellä alkoi tulee lunta tosi paljon, oli oikeasti aika talvinen olosuhde, missä ajettiin, mutta sai nyt ainakin ajettua, sai ensimmäiset tuntumat tohon ajamiseen, mutta mun oli vaikea tehdä renkaista mitään videoa, koska se oikeasti keli oli sellainen, että ei siinä niinku saanut selkeä tuntumaa niihin. Nyt tänään tää Sipoo näyttää paljon parempi kuntoiselta, joten toivotaan, että täällä saataisiin testattua paremmin. Muutenkin kiva, kun aurinko paistaa eikä tuu sellaista rätinkokoista lumihiutale taivaalta. Meikä alkaa ottaa pyörää alas ja katsotaan, jos tänään kuvaisi vähän liveä YouTubeen kanssa samalla. Tällä hetkellä kyllä mä kävin yhden setin vetämässä ja hävetti. Noi hyppyrit on mulle ihan myrkkyy. Heti kun niissä on niinku uraa, niin ne tuntuu jotenkin mulle tosi vaikealta se hyppääminen. Tuntuu, että se ei niinku, se ei tunnu millään tavalla luonnolliselta. Tää piilolinssit kuivuu. Eihän mun tarvis tulla juuri yhtään kovempaa. Mä vaan hiljennän noihin nokkiin. Ja raskasta on kyllä. Tää on vaikeeta. Jotenkin toi hyppyrit, kun ne on kulunut, niin se on vaan itelle vaikea. Ite on tosi huono hyppäämään. Niin sit vielä kun siihen tulee se ura, niin se tekee oikeesti oma haasteensa tohon hommaan. Mut muuten on kyllä ihan kivaa. Onneksi mun ei nyt tarvi ihan älyttömästi osata hyppiä, mutta se olisi kyllä hyvä, että niitä hyppis. Mut katsotaan, jos se tosta yhtä alkaa luonnistua. Lähetään vetää kolmas setti vielä, niin saa taas ajettua. Mä koitin live laittaa päälle, mutta ei halua yhdistää mun puhelimen siihen nettiin, mikä pitäisi olla päällä. Niin meinaa sieltä alkaa menee liian vaikeeksi. Niin täytyy nyt kokeilla vielä kerran, että jos se lähtee toimiin, niin sit vois vaikka kuvatakin liveen. Vähän pidempi setti. Jos ajaisi jonkun puolituntisen, niin ois ihan hyvä. Rennosti vaan. Pikkusen pakoaukkoa sääriä, että kierroksia herkemmin, mutta katsotaan miten toimii. Tää on vaikee. Tähän uraan. Mm-hmm.
Se olis ajot ohi. Hauskaa oli. Vaikeeta, niin kuin mä oon sanonut jo monta kertaa. Jotenkin tuntuu, että ei se vielä lähde niin kuin silleen, miten tavallaan se, jos miettii viime kesän, se on mennyt, eikä mikä ihme. On kuitenkin sen verran tullut spoori ajettu, että kesärenkaat on vähän outo juttu. Mut hauskaa oli, tosi haasteellinen just aina tää kevät kans sen puolesta, kun radat on sitten, kun on tietty sulanut lumet. Lumet on sulanut, niin sit kun sitä vettä tulee paljon, niin noin aika sellaisia pehmeitä. Niin se tekee oman haasteen tohon, ja sit tietenkin kun ei oo niinku sitä vielä hyvää tatsia tohon ajamiseen, niin tuntuu tosi hankalalta, mut vähän aina hävettää ja rossirataa, kun niinku ajaminen on sitä tasoa, että vois oikeesti niinku lopettaa koko homman, mutta siitä se lähtee. Mä alkoi niinku hyppiminenkin sit sujuu tossa lopussa ja se alkoi tulee niinku helpommin. Ja tuntuu, että se pyörää lähde joka suuntaan siinä nokalla, kun sä tuut siihen uraan, mutta joo, mä en edes kuvannut vikaa settiä. Olisi pitänyt se kuvata, koska se meni parhaiten, mutta saitte nyt jonkunnäköistä köröttelyä tähän videoon. Hauska viikonloppu takana, hyvä ajo. Katsotaan, miten tossa ehtii ajamaan ennen parolaa, mutta koitetaan nyt sinne lähteä, että se olisi ainakin tarkoitus, niin kuin mä olisin sanonut video. Musta tuntuu, mä olen hirveästi sama asia video. Se on vaan, mitä tulee mieleen. Mutta hei, erittäin paljon kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, jätä ihmeessä tykkäys. Kommentoi alas, miten sun kesäkausi on lähtenyt liikenteeseen. Me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moro!